No niin. Tervepä taas kaikille ja tervetuloa kanavalle. Nyt meillä olisi tällä lailla illan kähemässä kuvata tämmönen hyvin pitkään tyhjillä ollut pikkunen pirtti. Mie oikein tiedä tuota, kestääkö tätä puhutella asutustilan päärakennukseksi. Tuolla on toinenkin tuommoinen, mutta tuo taitaa olla joku pihasaana ollut. Ja tuo on taas tuota, että tässä ei niinku oikein navettaa ole missään. Että tohtiipi olla enemmän semmonen jonkun sortin asentopaikka ollut joskus. Ja kauan siitä on, kun tämä on viimeksi tuota kukkaan tässä asunutkaan. Siinä olisi tuommoinen. Tuossa on varmaan, jos en minä väärin arvaa, niin saunaa ja semmoista, mutta että jos me tämän pirtti käymään ensin katsomassa noin niin kuin päällisin puolin, että hyvin happaman näköiset rappuset tuosta ei oikein ole menemistä ja sitten pirtti on vielä lukossa. Silloin me ei kuvata kuin päältä päin vähän se, että miltä se näyttää. Näin on. Minä vähän epäilen, että tässä ei tuota, en tiedä minkä verran tässä on kuvaamista. Tämä on aika lailla purettu sisältä. Että tuota, tästäkään ei tule semmoinen hyvin nopea tarina tästä tarinatalosta. Tämä on tässä nyt jonkun verran kokoa kuitenkin. No äkkiä kattoa. Mutta, tyhjillä on ollut hirveän kauan, sisältä on purettu. Ja sitten minä en ole kyllä ihan varma, että saakohan tästä edes julkaisukelepoista tarinaa tästä paikasta. Kovin on tuota kaikin puolin sen näköistä, että siinä ei ole oikein mitään isommasti ihmettelemistä. Mutta niin kuin pihasta näkyy, niin ei ihan tänään eikä vielä eilenkään ole ollut tässä tuo asukas paikalla. Pitäisikö mä vilkaista tää piharakennus kuitenkin? Jos täältä löytyy vaikka se vanha sotaaja harrikka tai jotakin. Muuta semmoista jännää ja hienoa. Ne ei oikeastaan harrikkaa ollut, mutta heteekka. Alkaahan ne molemmat vähän niin kuin samalla kirjaimella. Tohti olla, että tässä on ollut liiteri. Ja, mitä liian ollut sitten liiterissä muutakin sisällä kuin halakoja alun perin, kun on noin jyrsitty noita seiniä. Että olisiko tässä nyt ollut jotakin elukkaa sitten sisällä. Ja sitä rataa. Vilkassaanko sauna? Mitä siellä näkyy? Jos portaa kestää astua. Kovin anto periksi äkäisesti. Hyytällä on hämähäkin seittiä joka paikka tähän. Hellä siinä. Tuommoinen rautakuorinen hella. Ja edelleenkin niitä hämähäkin seittiä kietoutuu meikäläiseen koko ajan. No tuonne me ei mene tuon pidemmälle. Siellä ei ole oikeastaan kuin levyn kappaleet ja linnun kakka. Ja täällä on opiskelut ilmeisesti loppunut siihen vaiheeseen, kun pulupetista on lähtenyt pöydän kanssa kulkemaan. Tuokin saattaa olla vaikka mistä. Tämä on helposti se, että 340-luvulta. Onko tällä puolella ollut sitten vesipata joskus, mutta ettei ole kyllä enää. Saunahan täällä on vielä ihan pelikunnossa. Kovin se on työntänyt mustaa, mutta että lauteet on ihan kunnossa vielä. Ja vettä on vissiin kuskattu tonkala tänne. Ittetekonen kiuas. Sitten on tuo kulma viety mennessä, että
Tämä on kyllä, tämä saattaa olla semmoinen niin sanottu savusauna nyt. Ja on se vissiin savuttanut ennenkin, kun katsoo ihan musta. Ja kyllä se niin on, että tuossa ei ole ollut kuin tuo kiuas ja tällä puolella on ollut sitten vesipata tuossa. Joo. Kyllä. No joo. Ei saatu pitkää vilmiä tästäkään. Mutta vilmi kuitenkin. Pirtti ei päästy näkkeen sisällä. Se on vähän huonompi juttu se. Mutta tuo kuitenkin tuo piharakennus ja runsas määrä hämähäkin seitte. Niin, niillähän me vähän aikaa pärjätään. Mutta joo, ei ole ollut ihan heti tässä ketään paikan päällä. Mutta sen näköinen on paikka. Tällä lailla. Eiköhän me otettu tästäkin pirtistä nyt sen verran tarinaa irti, kun siitä on mahdollista saada. Niin, eipä jatka matkaa, jos me vielä tälle illalle löydän jotakin käyttökelepoista semmoista, mistä saisi videon pätkää teille katsottavaksi. Pistäkää yläpeukkua, jos tämmönen vajava 7 minuutin videokin niin on kattomisen arvoinen, ja alapeukkua, jos olisi niin kuin toiveessa, että tehdä pitempiä tai sitten lähtee ollenkaan ja siitä huolimatta tilakkaa kanava. Niin olemme raatissa tässä taas jossakin vaiheessa. No niin, eikä sulle kuin hei hei vaan kaikille.